Valtuuston kokous alkaa. Kello on 13.04 ja todetaan aluksi läsnäolijat. Ja tietenkin tervetuloa valtuutetut, kunnanjohtaja, muut virkamiehet ja mahdollisesti siellä netin kautta katsojat. Otetaan nimen huuto. Ahlakorpi Anni. Joo, lien. Aikio Mika. Lie. Kuttor Purho. Joo. Kuttor Väinö. Paikalla. Konttinen Pirjo. Paikalla. Kordelin Marjatta. Paikalla. Laitin Iila. Lie. Lukkari Saamol. Joo, paikalla. Länsman Vesa. Paikalla. Manninen Ismo. Ilmoittanut, että ei pysty osallistumaan kokouksiin, niin hänen tilallaan on Petteri Valle. No. Tässä on meillä nimenhuuto menossa, niin Petteri Valle. Paikalla. Sitten Nituupio Valle Laura. Joo. Nuorkam Eeva. Lien. Pohjarinen Arto on. Tapiola Ilmari. Joo, lien. Tapiola Uula on ilmoittanut esteen. Hänen tilalle on kutsuttu ensimmäinen varavaltuutettu Markku Halonen. Paikalla. Sitten muut läsnäolijat. Lepistä Tanja. Paikalla. Kontio Päivi, ei. Porsanger Markku, ei. Länsman Maria. Paikalla. Tulkki Ortti, Riitta Orti Päri. Siinä oli nimenhuuto ja sitten mennään kohtaan 59, laillisuus ja päätösvaltaisuus. Valtuuston kokouskutsu on lähetetty valtuutetulle, kunnanhallituksen puheenjohtajalle, kunnanjohtajalle ja kunnanhallituksen jäsenille 22.11.2023. Kokouskutsu on samana päivänä pantu nähtäväksi kunnan ilmoitustaululle. Kuulutus valtuuston kokouksesta on ollut myös Inarilainen lehdessä. Kokouksen pöytäkirja pidetään nähtävänä 5.12.2023. Asiasta keskustelu päättyy. Valtuusto on päättänyt, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Kohta 60. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Valtuuston työjärjestyksen mukaan kutakin kokousta varten valitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa ja tässä tapauksessa ne toimii myös ääntenlaskijoina. Keskustelu alkaa. Marjatta Jordelin. Ehdotan Samu Lukkaria ja Markku Halosta. On esitetty Samu Lukkaria ja Markku Halosta. Onko muita esityksiä? Ellei, nämä Samu Lukkari ja Markku Halonen on tulleet valituksi. Työjärjestyksen hyväksyminen kohta 61. Valtuusto hyväksyy kokouksen esityslistan mukaisen asioiden käsittelyjärjestyksen. Keskustelu alkaa. Keskustelu päättyy. Valtuusto on hyväksynyt kohdan 61 työjärjestyksen hyväksyminen. Sitten mennään kohtaan 62. Päivän teemaan tämä on kunnanjohtajan viran täyttö. Ja äsken oli kunnanhallituksen kokous ja kunnanhallitus teki siellä oman esityksen.
Tässä. Elikkä kunnanhallitus piti äsken tosiaan kokouksen ja siinä oli myöskin tämä kunnanjohtajan tai kunnanhallituksen esitys kunnanjohtajaksi. Ja nyt sitten luetaan tämä päätös. Tämä nyt on aika pitkä ja Riitta tulkkaa sen saameksi tuolta suoraan, koska ei tätä ole keretty nyt täällä vielä paikan päällä kääntää. Eli kunnanhallituksen päätös ja esitys kunnanjohtajaksi. Laura Nittuopio Valle esitti, että Laura Nittuopio Valle ehtotiahte Päivi Kontio väljö ohtsiokelta virka merostalla nuu. Päivi Kontiolla ohtsin suusla äänemus anssus ja suusla kelpolasvuohta ja sun heivolasvuohta suvuvas. Päivi Kontios lea viisota mahliamas virke almuhtosasta kelpolasvuolla käipäysät ja suusla pueremus attalta hohtsin. Suusla puere kieltä haltatus ja ruhtatalot ollut tjahpolla. Päivi Kontio kievahla väsähtän kieltä jo vihtan parkkuin ja mankapiolla vuolain parkkuin. Suusla väsähtyssä kieltälas jo vihtan parkkus sosiaali- ja terveyshuolta ja juuketustoimas. Täi toimai tiivsyöten ohtsio kieltäs. Haltarustieli maister tutkosis kontius vaive faagan lämmas jo vihtämme ja psykologia jo vihtämme uhpulla kievahlas ja kievahlasla pueremus iiräi ohtsita värtydyvän kontion ohtas parku taittu ja suu tuoimain kieltä jodihtan parkuun lähtsuojahtan hui erinomaisiin muului. Iirä ohtsi ektui arvostallon suu parkku aina ohtsion Päivi Kontio oftasparku ja Kulahallan ieruin parkkuun. Parkin ja puerre eremen omas puerre taima voi ja sun tuima outi kieltä virkeparkkus ja tämän tiedu ja arvulla ja puerret ja lehtetahti kun mai ieräi ohtsi outal. Son parko vasestusat ja hierahtallan vuodul parkon arvostallan. Päivi Kontio säämme kiele ja kulttuuritoutamus vuoduluva suu kuhkesäikke assan täppe päihkalte. Parkaittiin säämme kuulus ja säämme kieltä koska äänemus säämme kieltä ässiin. Erinomas parku sosiaali- ja juukestuspälte liä erä ohtsita värtyvon ollut äänet. Päivi Kontio Kontiolle on myös oppa arvostolla vuodul la puopueremus heivolostaan otsio kieltä virki vesi länsmän tai ahte ansui vertemillä muhtumuntui puastut Vesa kuottihti Laura Niittovuopio Valle eftusa Ilmari Tapiola tai ahte ansui vertiämellä suumielas uossai maittai feiljolas Ilmara maikuottihti Laura tuovan eftutusal Laura Niittovalle tai ahte ansu lovahtalla on liä hän suumielas muhtumuntui tasla fjällä. Marjatta Kordelin taajai ahte ansu viertä me sumielas muu liemaittai ilja. Voikkalas Marjatta Kordelin kuottihti Laura Niittovuopio Valle
eftutussa Riikka Rasmustin ja ahtekuun kieltahoata virkii väljyvo Maarit Heinonen. Muhtotan i kuottitan i oktai Väinö Kuttor eftohti ahte virkai välje Samisa Jalonen. Muhtotan i kuottitan oktai tälle olemat pottu. Riitta Rasmussen välti Eere Etsa eftohtussa. Ja vet ammanga kuottihti kuttormi. Kok tjähkimis ei parkon iärä kuottihtusat ehtotus ei kuottistot väljetin olomo. Säne jo vihti puhti outi ahtees niin jenastenet. Naamatsuervun jenastan voi. Ja lohka jaa, teillä Laura ja Vallen kannalta. Ja meillä kiehkuottihti Laura eftohtussa ja ei kiehkuottihti Väinö eftohtussa. Jenasta vuohki tohkettuvi, jenai oktipuh kuhta, majonne jaa njälje. Vesa Länsmän Marjatta, Kordelin Laura, Niittyvuopio, Valle, Ilmari, Tapiola ja ei jenai kuekte. Väinö Kuttormi ja Riikka Rasmuksen. Jenai vuodun kun kieltäräytettus määrei ehtotti stiivri ahteen kieltä hautan väljyväpäivikoita. Sitten keskustelu alkaa. Markku Halonen, ole hyvä. Puheenjohtaja, kunnanhallitus on mielestäni toiminut tässä erittäin hienosti ja kannatan alkuperäistä esitystä. Kiitos Markku. Sitten Anni. Joo, kiitos Aatolli. Mun mihten tämän tiedä, munin, jos aippani rehalatsa että inniitse hirma mielas väljemen päivitään kieltähauta virkäitä, niin kuin mistä täällä aippa hirma puerre tai puresvätsin hauta, kyllä tikson tien parkku huichähpit ja laadas muu mielas menestuvan tuorta puures, mutta vasto kun mun smehtan tanahti millään minkilti nuo oppalatsata puremus. Molse äktu täjön ohtsion te kalmun ferten mielihti hahteta, että keltärä lehtus arvostallan laaipa rektaa, te kalta päivilaa koihtokke. Tästä nuo ollislatsat, olleskilliitä puremus molse äktu täjön. Nuotte koettihtan maitan ehtohtusen. Kiitos. Kiitos Anni. Pirjo Konttinen, ole hyvä. Mä katsoin meidän hakuilmoitusta ja siinähän sanotaan, että panostamme suurella sydämellä elinvoiman kehittämiseen. Utsjoen elinvoima on monialaista ja perustuu muun muassa alueen luontoon, saamelaisen kulttuuriin ja matkailuun. Kestävästi kasvava matkailu on elinvoimamme ytimessä. Sitten siinä sanotaan näistä käytännön kokemusta johtotehtävistä painotetaan. Ja minun mielestä Sami Jalonen niin täyttää nämä parhaiten. Se, että ja on esittämässä häntä tähän. Hän on pitkän linjan valtion virkamies, pystynyt pitkän linjan toimintaan julkishallinnossa ja on kunnallishallinnossa ollut mukana siellä luottamusmiehenä omassa kunnassaan. No, tämä Kustavin kunta, kun on siellä hyvin lähellä ruotsinkielisiä alueita, niin myöskin se, että itse on silloin opiskellut Turussa, niin on tottunut siihen, että siellä niin kuin ruotsin kaksikielisesti toimitaan monikielisesti. Uskoisin, että hän helposti istuu tähän niin kuin, ja pystyy omaksumaan saamen kielenkin ja että on monikulttuurisessa ympäristössä toiminut. Että näiltä osin ja sitten tämä meidän elinvoiman kehittäminen ja matkailun, kun hänellä on tällainen kalastusalan yritys ja meillähän on ollut nyt tämä tenonlohi ja kyttyrälohi kysymys ja on noussut niitä ajatuksia jatkojalostamisesta ja siinä pärjäämisessä, niin minä katsoisin eduksi myös sen, että hänellä on yritystaustaa sitten sieltä kalapuolelta. Että tässä nousee niin monia asioita ja erityisesti tietenkin työnsä puolesta tuo niin kuin nämä johtotehtävissä ja myöskin hän on näitä tämmöisiä rakennusalan asioita siellä sen hakemuksensa mukaan
mukaan niin kuin tehnyt töitä niissä, niin näillä perusteilla niin olisi niin kuin oiva lisä tähän meidän niin kuin hyvään virkamieskuntaan, että ja tämä luontoasia, mitä tässä kestävästi kehittyvää, niin hänellähän on luontopuolen koulutus myös, että uskoisin, että ymmärtää tämän meidän monimuotoisen luonnon ja nimenomaan, että koska tämä vastaa tuota hakuilmoitusta, jota me on haettu, mehän on silloin punnittu, minkälaista me sinne niin kuin haetaan. Niin tällä perusteella tähän parhaiten vastaa meidän hakuilmoitusta ja vaikuttaa tosi pätevältä, niin on kyllä vahvasti tämän Sami Jalosen kannalla. Ja tätä meidän kunnan kokonaisuutta ajatellen, niin hän täydentää niin kuin tätä hyvää virkakuntaa ja että päästä sitten eteenpäin näiden kanssa. Kiitos Pirjo. Oliko muita puheenvuoroja? Ilmari Tapiola, ole hyvä. Joo, kiitos. Sänne jo tehtiin, että mun kelan päivity ehkä tämän keltahohta väljimis, kun tämä päivillä kuitenkin puuristu aivan tai suurkiin voi lemma sohtsia keltaas. Toppe tervas voiva päältä ja maittai vuotta torvo joodihti äitsiin ja maittai täältä tämän äitsvirkkiin saatte. Ja maittai tämä virka-olema täppä kieltästä, että tämä on laatu aivan huippuudesta hoktaisi parku tänne päivin ja tämä uskoo puhuttua tästä Ibralahti ei muista, että missä ollaan elätyshauta kieltäisi, kesäkuulla tämä elätys ei joodihtiämme. Ja millä tällä väljämme elätyshuolta, millä väljämme kieltähuolta. Ja se on tämä kieltäräytetyssä säännö jo tehtiin, että satjas kieltähuolta parkan maita ja nohtsan. Ansovertitan puolella tahkalla mannan tuosta vähän entori. Täällä on se perisuutno ainu ja jos voidaan väkkärä parkan, että monita ei puhutaan kieltäräytetty siihen, että se tuontaa onju, kun ehdotus siihen, että kielä pueremus. Että mun mielestä on ikään, että on tärkeää. Täällä suutno ainu tuossa, että mihin puhkaa hieräkkä, mankkas hieräkkä, toi kultalämmen tai johti ja minun ainulla kyllä valto, niin mankke lahkai. Koska kieltäräytetyssä säännö jo itse äitsieskellä ei puhkaa heillä tjohkään heillä, eikä mullekin tuota ehdä tälle Mangimus konta järjestellä, missä Pekka Tapani Heikkinen oli tein muu kaskai, musta ruhtus se chan homma. Ja mukaan toutan tämän Pekka Tapani Heikkisen viekkapuudestiin tarvitsisipa kultalihka tämän täppysätten. Ja tuohta Laura mä äsken puhuttiin, ei määrästä olla niin monin tällä päivyperä, mutta tällä tuottaa ja tuolla kotiin tämän päivin. Jo kiihtui Jere. Kiihtui Ilmar. Väinö Kuttor. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Ensinnäkin tämä yhteenveto ja ansiovertailu, mikä on tehty, niin kyllä se on puhtaasti tehty siltä pohjalta, mitä niissä haastattelussa tuli esille, että, ja tietenkin työkokemukset on vaikuttanut myös siihen asiaan. Se, että ollaanko siinä onnistuttu ja nyt sitä moititaan, niin hieman ihmettelen. Ei sitä kyllä 1,5 vuotta sitten moitittu millään tavalla, kun kunnanhallituksen puheenjohtaja ja kunnanjohtaja silloinkin tekivät ansiovertailun, että hurraa huuettiin silloin. Mitä tässä ansiovertailussa on otettu huomioon, niin kyllä ne on objektiivisesti pyritty katsomaan, että mitkä on nämä seikat ollut. Tuo, mitä luettiin pitkä rimpsu tuossa, minkä Laurani Tuopio Valle toi esille, niin se voidaan ihan hyvin istuttaa kaikkien näiden kärkiehdokkaiden taakse. Ja se subjektiivinen näkemys ja kokemus, mikä on syntynyt
syntynyt siitä, että henkilö on ollut kunnan palveluksessa tietyllä sektorilla. Sosiaali- ja terveysalan asiat eivät ole ollut enää kunnan päätettävissä vähän aikaan, että niistä päätetään ihan muualla. Se mitä kokemuksia sieltä on kertynyt, niin totta kai ne on jollakin lailla avittamassa, mutta tässä ollaan tietynlaisessa tienhaarassa. Onko meillä rohkeutta ajatella uusiksi tämä kunnan johtajuus? Olen kuullut, että valitaan tuttu ja turvallinen sen vuoksi, että hän nyt varmasti pysyy paikkakunnalla vähän pitempään ja on kunnanjohtajana pitempään, mutta mistään me ei voida mennä takuuseen, ei kenessäkään ehdokkaasta, että se täytyy kyllä muistaa. Uutta ajattelua tarvitaan nimenomaan tähän Utsjoen kunnan elinvoiman rakentamiseen ja kyllä minusta nimenomaan Sami Jaloselta sitä löytyy, sitä toki löytyy muiltakin näiltä kärkiehdokkailta, mitä siinä ansiovertailussa on tullut esille, että kyllä tässä, jos niin kuin vasemmalla kädellä sivuutetaan kaikkien muiden kärkiehdokkaiden nämä ansiot, niin silloin minusta pikkusen mennään vähän harhateille. Yksi nimenomaan valitaan ja siitä on joko kunnalle hyötyä pitempiaikaisesti tai vähemmän hyötyä ja niin edelleen. Jos minä ajattelen mitä on kuntastrategiaan kirjattu tässä elinkeinojen kehittämisestä ja etenkin matkailun kehittämisestä, niin kyllä minä uskon, että Sami Jalosen johdolla saadaan aivan erilainen näkemys. Näen, että siellä päitä puistellaan, mutta ei sitä voida tietää etukäteen, että en minä usko, että nyt on vielä kaikkia kortteja katsottu hänenkään kohdalla, että aika näyttää. Joka ainoa, kuka tähän valittiin sitten Päivi Kontio tai joku muu, joutuu joka tapauksessa opiskelemaan kunnanjohtajan roolin ihan alusta lähtien. Että en näe, että kukaan on ollut ylivertainen tässä hakemusprosessissa ja varsinkaan haastattelussa. Sami Jalosen kannalla olen ja toivon, että valtuutetulta löytyy rohkeutta katsoa vähän tulevaisuuteen uusien ajatusten kerran. Kiitos. Kunnanjohtaja, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tuosta prosessista voin sanoa, että niin kuin on tiedossa, että viime vuonna meillä on viime kerran ollut tämä kunnanjohtajan valinta. Ja tällä kierroksella tänä vuonna ollaan noudatettu sitä samaa prosessia, mikä on ollut kunnassa käytännössä ja käytössä viime vuonna. Ja näin ollen yhtäläistä myös siinä prosessissa on ollut se, että ansiovertailuun on tullut, niin kuin tuossa kunnanhallituksen puheenjohtaja jo sanoi, niin laatineeksi silloinen voimassa oleva kunnanjohtaja ja kunnanhallituksen puheenjohtaja. Eli tässä ei ole poikettu käytännöstä. Omalta osaltani voin sanoa, että olen tehnyt valmistelua kunnanhallitukselle esittelyn vastuussa ja mä olen virkavastuulla tehnyt sen valmistelun ja parhaan ymmärrykseni mukaan. Ja olen huomioinut siinä jokaisen osa-alueen osalta haastattelussa esiin tulleita asioita, vertailu henkilöitä toisiinsa ja sen ohella myöskin on ollut hakuasiakirjat siellä pohjalla. Tämä vain huomiona tästä prosessista. Kiitos. Kiitoksia kunnanjohtaja. Sitten Marjatta Kordelin. Kiitoksia puheenjohtaja. Me ei olla nyt valitsemassa tässä tuttua ja turvallista. Me ollaan valitsemassa parasta Utsjoen kunnan kannalta, parasta kunnanjohtajaa. Ja se mitä Päivi kirjoitti ja mitä luettiin, niin ne on ihan faktaa Päivistä. Ja niitä ei voi mun mielestäni
verrata näihin muihin hakijoihin missään tapauksessa. Että minä nyt sanon kollegat, että käyttäkää rohkeutta tässä ja valitkaa Päivi. Kiitos Marjatta. Sitten Ilmari Tapiola. Joo, kiitos. Säännöjohtajaksi ilmastolantan kieltäräytetussa säännöjohtajaksi eskää tajaltava, että päivillä toiman toppee vuototorvopäältä. Että me jäässä tämän vuototorvoläytä kohti vuoläystä ei edes toima kieltäisi. Että niillä jakkaan tuottaa. Täältä kalikeilla takkar tsehpoo toppee tämän kieltä huoltaisi maitteen sosiaalipäältä, millä toppee soteis ja puorisviettiin kuollus. Kun minä lohkan aavisi manolukalle käydä säämekoulus jästi pähtevätässä. Ja mun mielestä hoitajahalusta, mistä takkar kieltähuoltakin tehtävä jääsi. Ja sähtää maittai pukti tai toppe outi. Ja sähtää tuon Merostalla, että manimitarvista tai palvelussa. Että tuon tehtiin maittai päivillä pyöremus tuon ohtsi tai kieltähuolta virkäisi. Joo, kiitos. Kiitos Ilmar. Kirjo Konttinen, ole hyvä. Vielä tuosta Sami Jalosesta, että kyllähän hänellä on siellä kunnan puolelta niin tuntemusta noin 900 hengen kunta, että hän on ollut siellä valtuutettuna ja rakennuslautakunnan puheenjohtajana ja muuta. Että en ole edes itse katsonut, minkä puolueen edustaja on, koska minun mielestä tässä niin kuin tämmöiset toissijaiset asiat ei saa vaikuttaa. Tämä julkishallinnon kokemus sieltä valtiolta, niin se, että hän on pitkäaikaisesti, nehän menee kunnallishallinto, valtionhallinto tietyllä tavalla kuitenkin tuolla hallinto- ja talouspuolella niin samansuuntaisesti. Että hän on pysynyt pitkäjänteisesti, siellä ei ole hyppinyt työpaikasta toiseen, sitä pidän niin kuin semmoisena sitoutumisena. Ja sitten se, että meistähän ei kukaan niin kuin profeetaksi voi ruveta, ei edes kristillisdemokraatit. Mutta että niin kuin jos sitä niin kuin tavallaan ennakoisi sitä ja toivoisi sitä pysyvyyttä, että saataisiin pysyvyyttä, niin ymmärtäisin, että tämmöinen ihminen, jolla on jopa luontomatkailuoppaan koulutus, niin että hän, ja kun hänellä siellä Ylätenolla on vapaa-ajan asunto, niin voisi kuvitella, että hän niin kuin tietää, minne on tulossa ja halusi konkreettisesti olla paikan päällä. Että toki mä arvostan tätä niin kuin ansiovertailua, jossa niin kuin 1 piste enemmän tuli tälle eräälle hakijalle, mutta minun mielestä tässä, että Jalonen vaivautuu tulemaan ihan paikallekin ja on sillä tavalla nimenomaan niin kuin Suomen rajojen sisällä niin tehnyt työtä meidän hyväksi. Ja eikä tämä turvallisuusnäkökulmakaan yhtään huono tässä tilanteessa ole. Varmaan joudutaan myöskin sillä alueella Norjan puolen kanssa niin kuin toimimaan. Ja hänellähän on sitten kuitenkin kielitodistukset Ruotsista ja Norjasta myös, tai Englannista, mutta Ruotsista nimenomaan. Että myöskin tämä turvallisuuspuoli, vaikka se nyt ei kunnan ensisijainen tehtävä ole, mutta en pitäisi sitä huonona ollenkaan. Kiitos Pirjo. Anni Ahlakorpi. Joo, kiitos puheenjohtaja. En malttanut olla tarttumatta tuohon, mitä Ilmari nosti, nuo peruspalvelut, ja jotenkin mietin itse sitä, että Päivillä tietenkin on ollut jo vankka tuntemus nimenomaan niistä sote-palveluista, mutta nyt mitä hän on toiminut hyvinvointijohtajana, niin on tosi hyvin niin kuin perehtynyt myöskin siihen sivistyspuoleen, ja näkisin, että meillä on kuitenkin tosi hyvä elinkeinojohtaja, joka hoitaa sitä pestiä, ja varmasti nyt kun pääsee näistä VT-kunnanjohtajahommista, niin pystyy panostamaan siihen vielä niin kuin enemmän ja paremmin. Ja tavallaan minä myös mietin sitä, että meillä on nyt niin kuin ikään kuin hänelle kilpailijaa tähän valitsemassa, vaan nimenomaan, että jos miettii sitä kunnan kokonaisuutta, niin se, että saadaan se niin kuin koko paletti pysymään kasassa ja täydennettyä sitä, niin minun mielestä Päivillä on semmoista osaamista, mikä siihen sopisi nyt sitten kaikista parhaiten. Kiitos.
Laura Niitty-Uopio-Valle, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ja haluan tähän vielä lisätä sen, että kun Päivi aloitti tuossa hyvinvointijohtajana 1. toukokuuta alkaen, itse olen aloittanut Karikasniemen koulun ja Nuorgamin koulun rehtorina 1.8. alkaen, että jonkun verran olen tehnyt hänen kanssaan yhteistyötä. Ja hänen omien sanojensa mukaan on ummikkona tullut tähän sivistyspuolelle, mutta että miten nopeasti hän on ottanut koko tämän sivistyspuolen haltuun. Niin en epäile yhtään, etteikö hän voisi kunnanjohtajana ottaa kaikkia näitä kunnan alaisuudessa olevia toimialoja haltuun. Lisäksi hänellä on vielä hyvät suhteet Labhaan, joita me tarvitaan, kun neuvotellaan tuosta palvelustrategiasta ja palveluverkosta tällä hetkellä. Niin koen, tai mielestäni hän on edelleen, toistan itseäni, mutta paras hakija, ei pelkästään tuttu ja turvallinen, mutta myös paras. Mutta ei siinä tutussa ja turvallisessakaan, ei nekään ole mitään huonoja ansioita. Kiitos Laura. Oliko vielä puheenvuoroja? Mika Aiki, ole hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Me olemme taas jälleen valitsemassa kunnanjohtajaa ja toivottavasti tätä rulettia ei tarvitsisi joka vuosi tästä eteenpäin tehdä. Osallistuin niihin haastatteluihin ja näen, että se on hyvin tärkeä tämmöisen viran täytössä. Harmittaa, että noin puolet valtuutetusta ei osallistunut. Koska siitä saa selvyyden viranhakijan motiivista. Sen pystyy aistimaan, että onko tosissaan sitä virkaa hakemassa. Ja kysymyksistä hän pystyy vetämään yhteenvetoa. Että minä näen, että nämä haastatteluprosessit on tärkeitä ja niihin osallistuminen. Kokonaisuudessa mielestäni aika hyviä kandidaatteja. Ja tämä valintakaan ei ole ollut minulle mitenkään hyvin selkeä. Mutta olen seurannut Päivi Kontion toimintaa tässä kunnassa ja olen ollut siinä onko se mikä lautakunta? Perusturvalautakunta. Silloin kun se kuului kunnan alaisuuteen, niin Päivi Kontio oli sillä johtavana virkamiehenä ja valmistelijana. Niin hän menestyi siinä hyvin. Se valmistelun taso oli erinomaista. Eli hänellä oli siinä tapahtui se kasvu siihen tehtävään. Mitä pidän aivan hyvän asian. Todella hyvän, että hän kasvoi siihen tehtävään. Sitten viime vuonna valittiin hänet tähän hyvinvointijohtajaksi, missä on hyviä kokemuksia. Hän on kasvanut siihen tehtävään. Ja sitten nyt on kyseessä kunnanjohtajan virkavalinnasta, niin minä en epäile yhtään, eikö Päivi Kontio kasvaisi siihen tehtävään. Eli pystyisi kehittymään siihen virkaan. Minulla on niin vahva tunne ja siitä on vahva näyttö, että sen takia kannatan kunnanhallituksen esitystä. Ei muuta. Kiitos Mika. Oliko vielä puheenvuoroja? Ellei, niin suoritetaan kunnanjohtajan vaali. Ja vaali suoritetaan suljetuin lippuäänin ja täytyy muistaa, että näistä 6 kelpoisesta muodollisesti pätevästä hakijasta kaikkia voi äänestää. Ja siihen ääntenlaskija jakaa ne laput ja kerääkin ne laput. Ja lappuun kirjoitetaan sekä etu- että sukunimi. Ei haittaa laput kaikille paikalle. Kyllä. Nimellinen lappu. Täällä jos tuot takaisin.
Sitten nimen... Sanot nimeä sieltä, mikä on olla. Ei kai silloin. Aikia pikaa. Otetaan nimi. Koko nimi. Kulttuuri Urho. Ja sitten Kulttuuri Väinö. laput on jaettu, niin sitten ääntenlaskijat samalla lailla hakee nimen mukaan. Sitten Konttinen Pirjo. Kornenin Marjatta, joo. Vaiti Viima. Sitten allekirjoittanut Samme. Nituupe Valle Laura. Tortami Eeva. Kojarin ja Arto. Kertaan vielä tämän, että nämä kaikki 6 muodollisesti pätevää, kaikkia voi äänestää. Ja kertauksen vuoksi... Täällä on Olosennaalla Markku, joo. Löytyy. Onko kaikilla? Valitettavasti ei. Saisi tukea paremmin papereita. Saatko ne Vesa? Niin onkin se ilman minun tasana. Ei näkynyt huomannut. Olepa peruntaan. Saamon lukkari vieläkin puuttuu. Vai saiko Petteri jo? Joo, sai. On kaikilla. Nämä 6 muodollisesti pätevää aakkosjärjestyksessä on Ahola Marjut, Autero Jarkko, Heikkinen Pekka Tapani, Heinonen Maarit, Jalonen Sami, Kontio Päivä. Joo, ja sitten kun olette saaneet nimet niihin papereihin, niin taittakaa tällä lailla. Siis tällä lailla. Pitääkö leimalla siellä sisällä? Aivan sama kummalla puolella. Vaan se on siinä lapussa. Joko aletaan olla valmiina, sitten taas nimihuon mukaan kerätään ne laput. No niin, Ahlakorpi Anni. Aikio Mika. Kulttuuri Urho. Kulttuuri Väinö. Konttinen Pirjo. Kornenin Marjatta. Vaiti Niima. Sitten Sammo. Tässä on Vesa. Nituupio Valle Laura. Luotan Eeva. Pohjainen ja Arto. Tapiola Ilmari. Petteri Valle. Ja aloitetaan. Kiitos. No niin, äänestys on suoritettu ja ääntenlaskijat voi siirtyä laskemaan ääniä. Käykää tuolla käytävällä tai siinä. Tässäkin on varmasti ihan hyvä, jos toi reaaliaikaisesti täältä muilla kanssa mitään, niin ei jää epäselviä. Kyllä. Ei näköjään tehdä sillä. Kerran anna ohjeet Sammo. En minä ole neuvoa.
No niin, äänestys ja kunnanjohtajavaali on suoritettu ja ääntenlaskijat on tehnyt parastaan ja annettiin 15 ääntä. Ääniä sai Kontio Päivi 12, Jalonen Sami 3. Sitten todetaan, että valtuusto on valinnut äänin 12.3 Päivi Kontion uudeksi kutsujen kunnanjohtajaksi. Mehän on nyt pyytää Päivitä. Eikö me tahota? Niin onko tärkeää? Että oltiin sen verran hankkeita, että valittiin. Päivi, jos sopii, niin mä olen vähän flunssasena, niin mä en tule halaamaan, mutta mä täältä etänä onnittelen omasta puolestani. Paljon onnea. Kiitos. Kiitos kaikille luottamuksesta. Melkoinen syksy takana kaikkinensa. En itse seurannut tätä valtuuston istuntoa ollenkaan. Ja mua yritettiin houkutella tuohon Raijan luokse, mutta en lähtenyt. Ja kiitos. Silloin kun hyvinvointijohtajan tehtävään minut valittiin, niin silloin sanoin, että lupaan tehdä kaikkeni, että on sen luottamuksen arvoinen. Saman lupauksen annan tässä teille. Ja tiedän, ettei meistä yksikään pysty mitään laivaa muuttamaan mihinkään suuntaan, kulkusuuntaan. Siihen tarvitaan ihan kaikkien apua ja yhteen hiileen puhaltamista. Ja sen koen, että sitä kohti mennään ja siitä me lähdetään tekemään yhdessä tätä työtä. Kiitos teille oikein paljon kaikille. Sitten ensimmäinen valtuusto, jossa sinä istut tuossa paikalla, niin me sitten hommaamme ne kukat, kun nyt tässä hässäkässä ei keretty. Kiitoksia. Tämä selvä, kiitos. No niin, siinä kuulitte uuden kunnanjohtajan mietteitä tältä päivältä ja sitten mennään vielä viimeiseen asiaan 63. Tiedoksi saatettavat asiat. Kunnanjohtaja, onko? Nyt anteeksi, mä olen vielä niin tuossa äskeisen huumassa, että katsotaan täältä. Ei ole. Tiedoksi saatettavia asioita ei ole ja merkitään sekin kuitenkin tiedoksi ja todetaan, että kokous päättyi kello 13.48. Antako Väinö aikataulun hallitukselle? Riikalle pitää sitten. Nyt valtuutetut kuuluu kunnanhallitukseen, niin äskeinen kokous jatkuu sitten väisti antaa aikataulua. Vai
Okei. Taivuteltiin sanomaan 2:30. Joo, elikkä kunnanhallituksen kokous jatkuu kello 14:30. Kiitos.